iso mahdollisuus, että tässä tilanteessa, missä ollaan, niin tässähän on vain mahdollisuuksia jäljellä. Ja niihin täytyy tietysti tarrata ja tietysti ensiksi täytyy niin kuin ajatella sitä semmoisena mahdollisuutena, pelaamisen riemuna ja tämmöisenä, niin kuin, turha jännittäminen ja semmoinen jäpittäminen ja murehtiminen, niin se ei ainakaan tässä kohtaa auta. Että täysillä vaan tulta päin. No kyllä Kuopiossa pelataan hyvää ja kovavauhtista kiekkoa ja sitten he ovat kuitenkin top kutosjoukkue tällä kaudella, niin kyllä siellä on kans tietysti iso painetta, että he pystyvät pysyyn kuudessa. Kyllä tässä jännitteitä tässä on, niin ottelussa on niin kuin lähtökohtaisesti kummallakin joukkueella, niin mielenkiintoiset tuplapelit tulee tänään täällä ja huomenna Kuopiossa. No kyllä se tulee kova tempopeli. Vastustaja karvaa todella kovaa, mutta sitten samaan aikaan meidän tarvitsisi päästä myöskin hyökkäämään ja pelaa pitkiä hyökkäyksiä. Joo, Brady pelaa, että hieno saada Brady kokoonpanoon takaisin ja toivotaan, että hän ei yhdessä ottelussa yritä pelata menettämäänsä kuutta ottelua takaisin, eli ihan Kristollakin kanssa tänään tässä ja nyt vaihto kerrallaan. Yeah, it's good to be back, it's been a while. Feeling good, feeling ready. Yeah, it's disappointing and hard to watch from the stands because you know you want to play, but it got me a different perspective on the game and what I need to do and what I need to bring. So I'm excited to be back. The expectation is to win, of course. They're a good team. They're fast. They forecheck hard and they got some skill. So we got to be ready to go and bring our A game. Hyvillä mietteillä. Kiva päästä pelaamaan ja hyvä vastustaja vastaan ja Kalpa Kuopiosta on kuitenkin mulle spesiaalijoukkoja itse henkilökohtaisesti, että Kuopiosta kotoisin, niin kiva päästä vääntämään. Joo, me käytiin just tuossa palaverissa läpi, mitä meille täytyy tehdä ja vähän vastustajaakin, että kyllä meille selkeä pelisapulla siellä on, mutta loppuviimein maalit ratkaisee, että pyritään tekemään niitä enemmän kuin vastustaja. No on ne. Semmoisia tietynlaisia paikallispelejä kyllä, että monesti Jyväskylässä meidän jyppifanit on hienosti pitänyt meininkiä yllä ja myös vice versa sitten, että Kuopiossa tulee porukka katsoa tänne, että toi välimatka on kuitenkin suhteellisen lyhyt, niin on siinä semmoista, ja mutta tiukkoja pelejä ne on aina ollut ja oletan, että tänään ja no huomista nyt ei vielä tarvitse miettiä, mutta tänään varsinkin, niin kova peli tulee.